Mulla on tässä tämmönen lastenlaulu kuin Dodo Sorsa, muutettu Jeesususkovien lauluksi, ja mä yritän laulaa tän. Katsotaan mitä tästä tulee. Saattaa olla, että joudun välillä pistämään paussin, että pääsen säveleeseen mukaan. Hei, eksynyt lammas, olet kadonnut keskellä yötä, rukouksesi ääni vaimeni lähtösi myötä. Hei, eksynyt lammas, jäi raamattusi yöpöydän alle, pelkään sinun eksyvän yksin maailmalle. Yössä kuuluu huuto pedon, vaellatko yhdessä valheen laittomuuden? Tiedätkö, että kohta tulee laittomuus ja halla? Yöt ovat valheellisia ja liian kylmiä kaikkialla. Hei, maailman pyhät! Oletteko kuulleet lampaasta, on poistunut lammas kirjoituksista? Hei, radiot ja töllöt, etsintä kuulutus eetteriin, vajoaa muuten lammas syvemmälle syntiin. Hei, kadonnut lammas, on Jumalan sana pehmeä, hellä, hän kurittaa, on kamalaa luopua hänen kämmenellä. Hei, kadonnut lammas, sinä seisot polkusi päässä, voi miten sinä pöhkö selviät pakkassäässä. Hei, maailman pyhät, oletteko kuulleet lampaasta, on poistunut lammas kirjoituksista. Hei, radiot ja töllöt, etsintä kuulutus eetteriin, vajoaa muuten lammas syvemmälle syntiin. Hei, kadonnut lammas, tunnen luopumuksen viileän tuulen, ikävöin sinua huoli jo painaa mieltä. Keinussa istun ja yhtä äkkiä kuulen tuttua läpsettä naurua pihatieltä. Se on parannuksen tehnyt lammas. Sellainen. Kiitos Jeesus.